Sulla oli just keikka muun muassa Britanniassa, sit sä oot ollut Ruotsissa ja joka paikassa. Joo, siis tultiin itse asiassa eilen Ruotsista, että oli tollanen Spotify-sessio, että mä ihan akustiset biisit ja mä vedin 5 biisiä ja se meni ihan hyvin, se oli tosi hauskaa. Sitten sen jälkeen oli, siis sitä ennen oli Birminghamissa, oli aika iso tollanen festari, niin mä olin siellä ja se oli aika siisti. Ja ihmiset otti ihan niinku hyvin vastaan. Kiitoksia. Kiitos. Aamupala leipiä. Yes. Hienot on leivät. Miten sun keikka myytiin Norjassa ihan paris minuutissa loppuun? Mä kuulin sellaista. Sä oot menossa Osloon kohta. Joo, siis tää on mun eka niinku... Jokkuuden vaihe rauhassa. Joo, siis tää on mun eka keikka niinku... Oma keikka Norjassa. Mm. Että... Aika siistiä, että sehän meni jotain 7-8 minuuttia, se oli ihan loppuun myyty. Niin, sit tulee varmaan aika crazy. No siellä on ihan selkeästi sun edellinen visitti pantu hyvällä merkille ja odotukset on suuret. Joo. Siis Norjassa on aina niinku aika hyvä meininki, että mä oon huomannut, että mulla on faneja Norjassa, että musta tuntuu, että melkein yhtä paljon jo niinku kuin Suomessa. Ja että hyvä, että sinnekin pääsee, niin kuin, että on oma show. Mm. Koska Suomessa on ainakin aika paljon. Niin norjalaiset fanitkin niin kuin pääsee näkemään niin kuin täys show. Missä välissä sä ehdit käydä koulua, kun sulla on noin paljon kaiken näköistä? No kyllä mä aika paljon niin kuin on poissa. Mutta sit mä teen aika paljon läksyä ja just niin kuin, muutenkin sitä... mitä ne on tehnyt niin kuin tunneilla. Mm. Että aika tylsää pitää sanoa, että on se hauskempaa niin kuin olla koulussa, kun istuu hotellihuoneessa, niin kuin, kun siinä tekee niitä juttuja. Että on se aika tylsää. Kaverit on kaukana. Niin, ja muutenkin on se kivempi olla koulussa, kun niin kuin isken kanssa tehdä niitä juttuja.